Muistinpas tuossa äskettäin, että mä en ole tehnyt tästä vielä videota. Eli nyt on sitten enkä avannut tätä pakettia, joten nyt on operaatio videon teko ja paketin avaus. Ja mä hankkisin tän jo joitain päiviä sitten. Mutta tosiaan mä ihan unohdin kokonaan tehdä videon ja avata tämän paketin. Ja mä teen sen nytten, mutta ensin me tutkitaan tätä pakettia hieman. Okei, nyt sitä on tutkittu tarpeeksi, eli sitten avataan se. Ja tää on hankalaa yhdellä kädellä, mutta kyllä se siitä. No niin, eli ja täällä on en tiedä mitenköhän mä saisin kaikista helpoiten kuvattu. Mutta täällä on, että sillä saa liikuteltu vaikka mitä, että muun muassa käsiä. Tai sormia. Ja tietty kädet liikkuu. Sitten jalkoja saa liikuteltu. Näitä saa liikuteltu, mutta ne on vähän jäykät, niin mä en hirveästi uskolla. Niin mä en tiedä, mä oon sanonut tämän miljoonas mun videossa, missä mulla jotain tämmöistä, meillä on niveli, mutta mä pelkään, että mä hajotan tämän, kun mä vääntelen. Jos mä satun vahingossa vääntämään väärin sitä. Ja nyt täällä on mun eläinten karvoja joukossa. Mutta tosiaan sitten sillä saa liikuteltu piikkejä. Paitsi tätä. Tai tätä. Mutta nämä muut piikit liikkuu. Sitten näkyy. Ja pää liikkuu. Ja korvat liikkuu. Mut eli joo. Tämmönen on tullut hankittu. Oho.